Moi vaan kaikille meikäläneet ja tervetuloa takaisin tänne Survivalin pariin. Elikkä pitkästä aikaa me pelaillaan Survivalia. Se vähän jäi, kun mulle jäi vähän tää Minecrafti ylipäätään ja mulla ei mitään haju mihin me ollaan jääty tässä nytten. Elikkä seuraavaksi me voitas, meillä on sisäfarmi tossa, niin me voitas kasvattaa tähän puita. Mä en tiedä, onko se hyvä idea. Toivon, että se on hyvä idea. Kasvatetaan tohon puu. Kasvatetaan tohon puu ja kasvatetaan tohon puu. Sitten kasvatetaan kans tohon puu. Joo, eli mulla ei ole mitään muistikuvaa, mihin mä oon oikeesti viimeksi jäänyt. Mä en jaksan vaivautua katsoa sitä viime episodia, koska mä oon sitä vähän tätä sen jälkeen pelannut. Laittanut ikkunoita ja vähän tätä koittanut tehdä, että on vähän epäsymmetrinen näköjään ja... chillee. No mut en mä tiedä. En tiedä. Mitä ootte mieltä? Tää on vähän tosiaan vaiheessa, kuten moni saattaa arvatakin. Ja mä ajattelin, että pitäisikö mun tehdä tähän toinen kerros? Pitäisikö tähän ihan toinen kerros? Ja rupee pikkuhiljaa tehdä tätä lattiaakin tai jotakin. Jaha. Tilanne on tämä. Tilanne selvä. Miks mulla loppuu lasit kesken? Mulla sinistä väriainettakin. Mitähän tätä lasia tehtiin? Tehtiinkö sitä näin? Joo. Sitten me tehtään näin. Tai me tehdään näin. Okei, sieltä tuli 16 lasipaneelia. Tähän noin. Noin ja... noin ja... laitetaan tohon smooth stone väliin. Ja... täältä puolelta olikin ok, niin... sitten voidaan tehdä... vähän lisää tätä ikkunaa tästä, ei nyt mitenkään ihan älyttömästi. Mitenkään ihan älyttömästi, kun ei meillä ole silleen mikään niinku hoppu noiden kanssa. Yökään ei ole vielä tulossa, joten sinällä ei mitään hätää. Ja tää on tosi siistin näköistä tää lasi. Ihan tosi. Hetkonen, mikä on tää yksi tässä välissä? Yeah, what's your deal? Noin. Seuraavaksi me voitais melkein lähteä etsiä puuta. Se vois melkein olla muuten akasia puuta. No joo. No joo, otetaan itse asiassa akasia puuta, se on ihan nättiä. Omalla tavallaan. Oh my god, kun söpöä. Mä oisin halunnut räppätty mukka taloa. Otetaan tätä akasia puuta tästä vähän. Kattoo mitä tästä tulee. Okei. Okay. Sitä ei kuulu siis kuoria. Se on ihan tosi ruman näköistä, kun se kuorii. Hyi. Sitten me päästään ottaa tää viimeinen puunpala tosta. Ja lapiolla sitten alaspäin. Yes, ja seuraavan pullua. Elikkä se mitä mä meinasin tehdä nytte olis, että mä tekisin tuota lattiaa tohon. Ja joo, akasiapuu ei välttämättä oo tosiaan se kaunein idea, mut kun sitä on ihan älyttömästi tässä vieressä, kun se ei mikään maailmanrumin oo. Niin sitäkin melkein voisin käyttää. Ja onhan tää nyt niinku, tää on vaan kooste erilaisia puita. Toi koko talo. Joten sinällään niinku ei me mitään ihan älyttömän kaunista olla etsimässäkään. Okei, meillä on loppu ruoka just. Ruokapalkki sen verran, että me ei pystytä enää juosta, joten syö säkki vähän. Tuo
Tuolla on jotain vähän jännän näköisiä blokkeja. Mennään kohta sitä katselemaan vähän. Tuota aavikkoa tuolta. Mä en ookaan sitä käynyt vielä erityisemmin selailemassa. Mä oon tuohon taloon keskittynyt aika paljon. Okei, tuolla on ihan älytön luola. Me löydettiin aavikkokylä ja luola heti. Mitä ihmettä? Okei, no mä tiedän ainakin mitä me tehdään tässä jaksossa. Me käydään vähän tyhjentämässä meidän inventoryä. Koska me päästään meidän talolle. Mä en teekään tätä taloa nyt eteenpäin. Vaan mä sen sijaan keskityn siihen, että me löydettiin oikeasti jotain mielenkiintoista kerrankin tässä. Me tehdään heti. Mulle soitetaan. Ja video on mennyt vasta 5 minuuttia, joten mä painan punaista. Elämä on. Ja jos tää äkkii tänne, niin päästään Toivottavasti ei oo vielä tullut ilta. Mä en kauhean mielellään illalla aavikolle mene. Siellä aika paljon mobeja taitaa olla iltasin. Joten ei niinku ihan älyttömästi kummiskaan houkuttelis. Joten nakataan näitä tänne jonkin verta. Kaikki ylimääräistä aika lailla. Otetaan puolet tosta mukaan, me ei nyt ihan älyttömästi tarvita. Ja ruokaa onks meillä? Meillä ton perunan lisäksi ei tunnu olevan oikein mitään ruokaa, joten käydään tappaa yksi hevonen tästä. Ei me oikeesti hevosella mitään tähän. Vähän ärsyttää, että Minecraftissa ei pysty tähän satulaa. Se helpottaisi niin monta asiaa. Mut lähinnä sitä niinku satunnan hankkimista. Ei. Mut siis se olisi oikeeltaan aika kätsy, koska sehän pelkkää nahkaa aika lailla. Jos haluis, niin siihen voisi heittää jonkun ihan ihme reseptin, joka vaatii paljon. Mut ei kauheasti enempää oikeastaan kuin nahka, koska siis eihän se oikeasti oo melkein mitään muuta. Joten miksi pitäisi? Miksi tässä ei voi vaan olla? Ja joo, oishan se vähän mielenkiintoisen näköinen se resepti, mutta niinhän tässä on kaikki. Shieldikin tehdään niinku yhdellä puun palalla ja tää on niinku 90% puuta. Eks tehäkki? Jos mä nyt ihan väärin muista, käydä skottaa kitalla. Mikä tää? Torchia, iron nuggetteja. Lantern. Okei, lyhtyjä voidaan tehdä Minecraftissa nykyään. Kuin siisti, mä itse haluan testata It is too far away. No ei ole. Okei, me spawnataan siis tonne reikään. Aha. Okei, elikkä me ei näköjään siis yksinkertaisesti voida saada nopeammin noita ironeita menemällä ruokia menemällä nukkumaan. Haluan testaa sitä lyhtyä, se näyttää mielenkiintoiselta. Kuolia tuolla vähän. Me joudutaan muutenkin tähän jonkin verran soihtuun, niin tehdään nyt tästä. Otan äkkiä tässä välissä viestiä, niin leikkaan tästä kohtaa video. Noni, ja sit me voitais katsoa niitä iron nugget hommia, mitä meidän piti tehdä. Lantern. Okei, elikkä tää valasee. Kui hieno tää. Taisiko sitä aitaan jotenkin hienosti? Mä en fensee täällä ollenkaan. Okei, otetaan tää tällä. Interessant. Okei, nyt mä haluun tähän lisää. Ne on hienoja. Eikä vaadi kuin yhden iron oren ja soihdun. Okei, nyt on päheä. Okei, elikkä seuraavaksi me voitais nyt mennä sinne paikkaan, mihin me ei pitikään mennä. Otetaan tästä vesipuketti mukaan.
on meillä tarpeeksi ruokaa nyt mennä. Ei me siellä kummiskaan elämään ruveta. Paitsi jos sieltä löytyy jotain tosi super siistiä. Mut mitä todennäköisemmin vaikka löytyisikin, niin me varmaan otettais vaan ne mukaan. Joten let's mennään eikä meinata. Siellä on paljon kaktusta ja sugarcaneia. Ottelin sitä, että sitä on aika reippaasti, mutta mä en oikein osaa käyttää sitä mihinkään muuhun kuin kirjahyllyihin. Mä en tiedä, voiko sitä käyttää mihinkään muuhun. Mä en oikeastaan halua edes ottaa sitä. Ja me löydettiin ravine. Jaha, okei, okay, siistiä. No me ei mennä sinne, koska me ei tarvita sieltä vielä mitään, mutta tää kyllä rupesi niinku kiinnostamaan. Tota itse asiassa varmuuden vuoksi. Tulee ihan piru iso vuori. Me ollaan varmaan käytykin siellä. Okei, katsotaan äkkiä löytyykö sieltä timanttia sille ihan pikasella checkauksella. Ei tunnu löytyvän, mut varmaan on. Täällä on vähän erilaisia villagereja kuin siistiä. Okei, ei mennä tosta sisään. Se on epämukavaa. Okei, me ei saatu sieltä oikeastaan yhtään mitään, mut... Posteri. Mitä tälle? Miten tuota käytetään? Mä vaan blokkaan. Saanko mistä auki? Selvä, en saa. Täällä on possufarmi. Siistii. Täällä on erilaisia kyläläisiä. Sä et halua niinku treidaa mun kanssa mitään. Okei, niillä on päheet sängyt. Ei sitten. Au. Hirveen ilkeitä nää kyläläiset. Täälläkin on niinku hieno kylä. Kyllä, kun tota... Siis ne niinku... Okei. Okay. Tuolla menee kissoja. Tuossa on aukko. Mitä tää tekee? Mä en tiedä, kello nyt tää siisti, mä otan semmos. Okei, okay, näillä on tämmönen siisti suojelija täällä. Oma käyn pikkukyläläinen. Silläkään ei mitään. Ihme tylsiä. Käviks me täällä jo? Hei, päästä. Päästä. Sullakaan mitään muuta kuin yksi kaktus. Ai sä et oikeesti meillä... Lopeta. Lopeta. Tule pois siitä. Eikä pahemmin. Mene! Ja sä oot ihan turha. Ihan oikeesti. Siis sä oot niin ärsyttävä. Tyhmäpää. Mä en rakasta sua enää. Tääkin on vaan tämmönen parveke. Cartography table. Mä en tiedä mikä se on, mutta mä tykkään siitä. Mä silloin myös otan sen. Kiitos. Mä vähän lyön näitä. Anteeksi kaikille. Not even sorry. Siis eiks täällä oikeesti oo mitään? Ah, täällä on lisäännettä. Mä en vieläkään löytänyt mitään kiinnostavaa täältä, ihan oikeesti. Mä rupee kaduttaa se, että mä en vaan tehnyt sitä mun taloa. Onks tää niinku tämmönen mini-hotelli? Missä ei ole mitään. Täällä on paljon crafting tableita, mitä te ees craftailette? Blast furnansa. Okei, me otetaan nämä nyt tästä. Tarvi meidän koaliin. Noniin, sit voidaan lähteä kipakoon. Kuka ei huomaa mitään. Täälläkään ei ollut mitään. Okei. Käviks mä kattoo kaikki läpi? Silläkään ei oo mitään. Tääkin on joku luola täällä vaan. Katsotaan niitä soihtujakkiä käteen. Mennään vähän chiikailemaan. Kuin pähe ja luola täällä. Au. Aika pähe, kun mua ainakin ammutaan heti. Vertaan koalit tästä meidän messiin. Napsista. Mitä tää on? Tää on ihan hirveen punasta. Se on vaan niinku kiveä. Okei. On tuokin tapa näyttää se. No mut joo. No mut joo. Ei mitenkään ihan älyttömän pitkä episodi tästä olla kyllä tekemässä. Mä lähden kyllä vaan pois täältä. Mä en rupea tämmöseen. Mä rupean rakentaa sitä taloa nyt, koska mua kiinnostaa se.
enemmän kuin tämmönen pelleily. Joten kipitellä säkkiä sen talolle. Takaisin tästä. Eiks täällä niinku, tää on ihan oikeesti aika turha kyllä. Täällä ei niinku oikeesti ollut yhtään mitään. Mä sain viljaa ja leivän. Ja tää. Oh. Eihä. Aavikko temppeli. Ei vitsi kuin siistii. Tossa on tommonen trappi. Jos mä siihen pamahtaisin, niin me räjähättäis. Kui siisti, mä haluun TNT:t heti kyllä. Onneksi Minecraft ei ton vertaan muuttunut edes, että mä en tota osais hoitaa. Golden apple. Paljon stringiä. Punch ykkönen. Iron Horse Armory. Ja satuloita. Yes. En edes missään muissa ollut satuloita. Okei, satuloita 2 kappaletta. Unbreaking ja Infinity. Mä saan Infinity Enchant Bugin, kuin siistii. Mä en yhtään tiedä kuinka arvokas se on, joten mä en osaa innota oikealla tavalla. Joten jos se on oikeasti arvokas, niin anteeksi siitä, että mä oon näin kasuaalisen kanssa. No joo, menetään näinkin. Voitais lähteä pois täältä, tää on aika turha mesta. Joo, mut satuloita saatiin, joten me saadaan heponen, jos me halutaan. Ja se on muuten viljaa eikä heinää. Mä tajusin vasta nyt, mä sanoin aikaisemmin heinää. Dum dum. Okei, huono veto. Tosi huono veto. Okei, käy sen oinkin. Okei, eli älä koskaan laita blokkeja aavikolla, koska sä et tiedä mihin se on liitetty. Okei, ei enää ikinä. Slurps. Paljon kello on? Oi joi. 28 yli 6, joten tää jakso on pikkuhiljaa lopuillaan, mutta niin ehkä me voidaan tätä. Tää on kumminkin comeback-jakso, niin voidaan vähän tätä pidentää. Mennään nyt ensiksi nukkumaan, niin saadaan mahdollisimman paljon hyvää aikaa käyttöön. Okei, okay, no milloin on night? Haluan nähdä missä vaiheessa on tarpeeksi pimeetä. Nyt näkyy jo tähdet. Joo. Ei kyllä tummene erityisemmin missään tässä. Nyt kuulee jo chompeja. Nyt pääsee vasta nukkumaan. Oko. Okay. Yes. Ja siis seuraavaksihan me voitas. Mitähän me voitas? Pitäisikö meidän tähän lasikatto? Tähän. Mä en tiedä. Tekee vähän mieli tähän lasikatto. Vähän semmonen outo mieliteko. No, en tiedä. Ehkä se on ihan normaali. Niin, me otettiin akasiapuuta. Katsotaan nyt, miltä tää näyttää sit. Ja sitten päätti nousta pystyyn. Ei, ohjeistus oli hyvin yksinkertainen. Näin. Tämä on oikeasti jopa ihan ok näköinen. Jollain hyvin oidulla tasolla ehkä tykkään jopa tästä, miltä tää näyttää. Mutta en sille ihan älyttömästi, koska se on kumminkin akasiapuuta. Mä en voi myöntää tykkääväni jostain, mistä, mitä mä vihaan. Mä oikeasti tykkään siitä. Oho. Olipa toikin mielenkiintoinen lauseen muodostus. No, meni. Tehän tää lattia tästä valmiiksi ja
Toi ei todellakaan ollut tarkoitus. Noin. Mitähän tota tosiaan pitkittäis suunnassa. Yes. Tää on niinku oikeesti silkkaa vittuilua vaan. Kummassa uunissa on jotain. Okei, tää on tyhjä. Käytännössä. Noin. Ja sit vähän näin. Sit voidaankin rupea tekemään kattoa tähän. On tääkin mielenkiintoinen ratkaisu. Joo, kyllä tääkin tavallaan voisi toimia. Ei siinä. Tuolla olisi niinku hiekkaa niin helposti saatavilla, mutta mä en jaksa lähteä enää aavikolle. Joten mä ehkä luovutan sen suunnitelman kanssa nyt saman tien. Loppu akasiapuukin kesken jo, niin... Ei kai se tarkoita mitään muuta kuin, että offscreenillä pitäisi vähän molempia hakea. Jos ei mulla nyt akasiapuuta satu mahdollisesti ole täällä missään. Ei taida olla. Niin tota, pitää käydä akasiapuut vähän hakemassa ja sit pitää käydä vähän hakemassa meille noita hiekkoja ja ehkä vähän kiveäkin. Saadaan tästä niinku jonkun näköinenkin. Niin tota, mä vielä harkitsen sitä, että pitäisikö mun tehdä tosta tosiaan semmonen, pitäisikö mun tehdä tonne lasihuone. Niinku ihan kokonaan lasista. Ja tohon sit vaan niinku vielä semmonen oikee kakkoskerros. Ja sitten kellarikerros pitäisi johonkin tehdä tottakai. Mut se tehdään varmaan tänne huoneeseen sitten. Et tosta jostain kulmasta pääsee alas tai jotain. En tiedä ihan vielä, mutta tota, joo. Tää rupee pikkuhiljaa hahmottua, että mitä me täällä oikeesti tehdään. Saatiin niitä kultaisia omeniakin, että saadaan sitten käytyä tappamassa kaikki pahat ihmiset. Tai ihmiset ja ihmiset, mutta... No, semmoset asiat, mitkä saattaa joskus olla niinku Minecraftin pointtinakin. Joo. Täällä on kiva pelästyä tälle kyläläisiin. Ei, mä en oikeesti tiedä mitä täällä Bellille tehdään, mut mä selvittelen sitä. Laittakaa kommentteihin, jos te itse asiassa tiedät, että se auttaisi aika paljon. Mä laitan sen tohon ja tota, tosiaan me nähdään seuraavassa videossa, tai jaksossa, tai jossain, ja se olisi siihen asti. Moikkelis moi ja heip hei!